viides ja Damon Hill tällä hetkellä kuudes. Ja suomalaiskuljettajat Panis ovat vielä ja Panis on siellä joutunut parkkeeramaan auton. Onko hän saanut edes aikaa? No jo kyllä, Panis on tällä hetkellä kahdeksan. Yksi nopea kierros tuli ajettua ja aika 1.17.9 oikeuttaa kahdeksanteen sijaan. Nyt Panisilla on vain kiire takaisin tuonne varikolle para-autoon.